että pesit tosi. Lähtee toi koneeseen. Tuossa vielä otin tassin jälkeen. Ei tarvitse olla eikä viimeiset tassut. Missään ollut. Kova se mun noin. Kyllä tuo lingi. Kai se voit saistaa. Vaikka mä oon autopesu aina kiinnostunut. Mulla on maassa, niin mä oon jo paljon kiinnostunut pesussa. Jotakin rajaa siihen auton pesukin pitää. Pesää mielellä. Pesee mielellään, että näyttää komialta. Tänne 2 kertaa puskurit tuomasta vihaa, mutta rakas. Ei kun Lauri vihaa. Ihanaa. Hieno auto on minusta. Tai ei minulla. No ei vois olla sinun. Vois olla minusta. Mutta ei ole. Minulla on Mazda 606. Se ei ole ihana auto. Se on hirveä auto. Mene nyt siitä. Et juo. Mä juossittelen. Näin. Ei sitä tarpeeksi. Elli ja Arttu. Pois. Etuvettä öitä. Mihin sitten pau? Kivaa perseellä kameralla, kun toinen pesi. Tuolla sit oli. Teidän auto. Sekin Jyy. Nyt mä ajan näin oikein. Hetkonen tää liftaa. Jaa. Tuu purkkaamaan. No niin, anna palaa. Saat pestä vielä katon. Kato, siitä menee sitten vettä joka puolella. Sujutapa tähän kulmaan. Kiitos. Miten te nyt kengi? Näin on fiilis. Noin nauhoitan aivan yli pitkä. Joo. Jep. Okei. On hyvä. Joo. On aikaa. Menee käteen! Menee, otetaan. Joo. Niin mä ajattelin, että suunnatte silleen oikein niinku... Kai ei se oo, se tässä saa paremman huutasun, jos ottaa silleen... Vittu, ottaa näin sit taakse. Niin, Tuomas, hei mene siihen niin suunnilleen niille paikkeille, mihin sä ajattelisit menevästi niin... Joo, ensin ote ja sit lähdet. Mä ajattelin, että se vois kuumauttaa johonkin tohon. Nimittäin tässä on semmonen, että jos me halutaan se kuoppa näkyy, niin tässä näkyy vain jalkoja.
Mitä? Jos me halutaan kuoppa näkyviin, niin tässä Se pitäisi sitten sen verran kauempaa. Kuvaa niin paljon kauemmin. Ei päästä. Puhelujutusta tuli puheeksi. Eihän me täytyy näyttää sitä päätä ollenkaan. Me voidaan tätä alaruumista, niin mehän voidaan peittää Joona ilman, että me osutaan sen päähän nyt. Aivan. Eli meidän ei täytyy tehdä sitä mitään idioottimaisia täyttöjuttuja, kun siellä on nyt aito henkilö mulla alla. Tehdään niin, että peitetään persusta ja... Joo, selkään asti peitetään ja sitten niin jätetään nuo näkyviin mutta päätä varkaa. Joo. No, ei muuta kuin perkele multaan. Takaisin hommiin. Ei silloin väliä, täytetään toi nyt vaan niin Joona, tuu. Okei, joo. Tää keskustelu on hyvä sitten ehkä. Joo. No. Käy. Kukat varmaan kuolee tuossa. Kärjää. Savua tulee läpi. Vähän muuta mikä saapuu. Joo. Se ei oo niitä ympäristöystävällisimpiä autoja. Oikein tappava masina tuo. Aivan. No, pitää olla. Joo. Maineensa on veron. Niin. Mafia-auto on aina mafia-auto. Hold up! Okei.